Juu, tervepä terve vaan kaikille, se on Jykä täällä. Ekaa kertaa ääneni laitan näihin videoihin. Ja nyt ajellaan tosiaan Nykkärillä, elikkä New Holland T7.260 traktoria. Sillä tosiaan ajellaan. Täällä ihan omalla pellolla. Kohta se olisi 15kin tilaajaa rikki. Ainakin tällä hetkellä mitä mä kuvaan, niin on 14 tilaajaa. Ja sitten kun on 15 tilaajaa, niin sitten pitää katsoa mitä tekee spesiaaliksi. Sori jos nyt vähän heiluu tää, koska ajellaan pellolla ja tässä on traktori kyseessä, niin tää saattaa vähän heilua. Juu. Tästä varmaan tulee aika lyhyt video. Juu. Onhan meillä toinenkin traktori Zetor 12245 turbo, mutta se on nyt vähän heikossa hapessa, kun siinä on vaihteet vähän rikki, kun siinä on keppi irti kokonaan, niin pitäisi sekin laittaa kuntoon. Ehkä siitäkin tulevaisuudessa sitten videota tälle kanavalle. Mutta joo. Huomenna pitäisi viedä tää traktori huoltoonkin. Koska ei toimi niinku toi vaihe tossa, toi oranssi mikä lähtee tosta, niin se ei mene eteenpäin, se menee vaan taaksepäin. En tiedä minkä takia. Niin se pitäisi viedä ammattimiehelle huoltoon. Kyllä. Mutta joo, mä taidan päättää tämän videon tähän. Ja kiitoksia kun tosiaan katsoit videon, ensimmäisen videon minkä minä tein omalla äänelläni, ja toivottavasti tykkäsit ja tilaa kanava ja sillä, ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Se olisi terve.